Moikka Antti. Morjes, morjes. Hei Antti, kaikki varmaan miettii, että mitä ihmettä markkinalla tapahtuu tällä hetkellä. Perjantaina pörssi tuli yli -3% alas Helsingin pääindeksiä. Tänään ollaan käyty alle -4%, niin aika iso hermoilua tällä hetkellä ilmassa. Mitä nyt tapahtuu? No onhan iso hermoilua jo ilman muuta. Ja kyllä tämä juontaa juuressa jenkkeihin, eli se mitä tässä alkuvuonna tapahtunut, niin siellä USA Fed, keskuspankki, on aika paljon muuttanut puheitaan koronnostojen suhteen, että nythän on viitotettu jo aika selvästi 4:ääkin koronnostoa tälle vuodelle ja väläytelty myöskin mahdollisuutta, että keskuspankki alkaa supistamaan tasettaa, mikä siis toimisi käytännössä päinvastoin kuin tämä kvantitatiivinen elvytys, ja silloin keskuspankki ottaisi rahaa pois markkinoilta sen sijaan, että se tunkee sitä sinne lisää. Ja tämähän on se hermoilun tausta. Sinällään koronatilanne ei ole kauheasti enää pystynyt muuttamaan talouskuvaa. Tulokset kasvaa ihan hyvällä tahdilla. Eli nyt nimenomaan on kyse siitä, että kuinka kovia arvostustasoja osakkeista kannattaa maksaa. Ja kun korot nousee, niin silloin ne niin sanotusti hyväksyttävät arvostustasot tulee alaspäin. Eli tästä on kyse ja tätä hermoillaan. Just näin. Nyt on just tuloskausikin alkamassa, niin varmasti korostuu se, että minkälaisia tuloksia yhtiöt siellä julkistaa. Ja toisekseen, niin nämähän on osunut ehkä pahiten hittiä ottanut nämä kasvuosakkeet, eikö näin? No ilman muuta näin, koska jos ajatellaan tällaista alhaisen korkoympäristön maailmaa, niin yleensä rahaa menee paljon nimenomaan kasvuosakkeisiin, joiden tulevaisuuden tuotot, tai siis sanotaan, että joiden arvosta suuri osa koostuu nimenomaan kaukana tulevaisuudessa siintävistä tuotoista, ja kun alhaisten korkojen maailmassa vaihtoehdot osakkeilla vähän siihen, näistä maksetaan kovia hintoja. Ja nythän me nähdään, että näissä on aikamoinen teurastus ja korjaus päällä, ja kyllä mä edelleen olisin tällaisten hyvin kalliiden kasvulupausten suhteen aika varovainen, eli monissa tapauksissa ne arvostustasot ei historiallisesti edelleenkään ole mitenkään älyttömän alhaisia, vaikka osakkeet on tullut tosi paljon alas, että se voi vähän ehkä hämätä, moni voi ajatella, että joku osake on tullut 30% alas, sehän on halpa, mutta ei se välttämättä ole näin, kun me puhutaan nimenomaan tämmöistä huippukalliista kasvulupauksista, jotka ehkä ei edes tulosta vielä, että niissä on jopa vähän niin kuin tiettyä samankaltaisuutta kuin IT-kuplassa. Mutta sitten toisaalta, niin kyllä mun mielestä tämä pessimismi on mennyt vähän liiallisuuksiin tällä hetkellä, että meillä on kuitenkin todella paljon yhtiöitä, jopa ehkä lukumääräisesti valtaosa yhtiöistä ihan asiallisesti hinnoiteltuja. Ja monet niistä alkaa pikkuhiljaa näyttää halvoilta, ja tuloskasvunäkymät on edelleen kunnossa. Just näin. Sä oot nyt hyvin tiivistänyt, että mitä on tapahtunut ja näin, mutta jos moni kuitenkin miettii, ehkä osa on vasta niin kuin just aloittanutkin sijoittamisen, koska sijoittaminen on ollut kova trendi tässä ja kaikille ei ole välttämättä pitkää niin kuin taustaa sijoittamisen parissa, niin kun tämä ei olekaan nyt pelkkää sitä nousumarkkinaa, niin mitä pitäisi sijoittajan ajatella ylipäätänsä tästä tilanteesta kaiken kaikkiaan? No tämä on ihan hyvä reality check uusille sijoittajille, koska nimenomaan ei pidä tulla sellaista vääristyttä kuvaa, että joka vuosi tulee 25% tuottoja tai oikeilla valinnoilla ehkä vieläkin enemmän. Että kyllähän niin kuin tosiasia on se, että useimpina vuosina jossain kohtaa vuotta tulee korjausliike, joka on reilu 10%. Mm. No sitten välillä totta kai tulee myöskin laskumarkkinat, jolloin osakkeista otetaan paljon enemmän ilmoja pihalle ja sekin kuuluu pelin henkeen, eli aina pitää olla valmis siihen, että tulee myöskin lyhyellä aikavälillä takkiin, suhtautua rauhallisesti, pitää se katse siellä tulevaisuudessa ja sijoittaa nimenomaan sellaisia rahoja, mitä ei välittömästi tarvitse. Et se on mun mielestä niin kuin se tärkeä asia ja enemmänkin ajatella sitä aina niin, että kasvattaa sitä salkkua systemaattisesti, säännönmukaisesti ja tämmöiset paikathan on nimenomaan niitä hetkiä, kun voi ostaa kiinnostavia yhtiöitä edullisemmin. Et enemmänkin ehkä tällä hetkellä pitää pää kylmää ja tähytä nimenomaan tuolta sykliseltä ja edullisemmin hinnoitelta arvoyhtiöpuolelta sellaisia hyviä pelimerkkejä, jotka on vähän mennyt tässä likaveden mukana alas. Mutta kyllä mä edelleen niin kuin sanoisin näin, että juuri nämä korkeasti hinnoitellut kasvulupaukset, niin en pitäisi kiirettä kyllä niiden ostamisesta, suhtautuisin edelleen varovasti. Hyvä. Paluu oman sijoitussuunnitelman pariin ja pää kylmänä. Ihan loppuun vielä. Mites jatko tämän kannalta? Jatkuuko tämä laskumarkkina vai mitä osaat sanoa? Eihän kenelläkään ole kristallipalloa, mutta
Näin on, että varmasti niin kuin markkinahan on nyt omillaan sen takia, kun keskuspankit on indikoinut, että tuki loppuu. Eli siinä mielessä niin varmaan heiluntaa tullaan näkemään totuttua enemmän myöskin jatkossa. Mutta kyllä jos me katsotaan mitä tahansa niin kuin hermostuneisuutta kuvaavia mittareita, siis isot pääindeksit Yhdysvalloissa on jo ylimyytyjä teknisesti katsoen, mitä ne hyvin harvoin on pitkän aikaa, ja USA-markkinahan kuitenkin pitkälti sanelee momentumin koko globaalille osakemarkkinalle, niin se indikoi ehkä ylilyöntiä. USA:ssa myöskin osakemarkkinan volatiliteetti, eli tämä kurssiheiluntahan on noussut viikon aikana 50%. Ja kyllä tällaiset niin kuin piikkaukset kurssiheilunnassa, niin lähes poikkeuksetta on ollut jonkinnäköisiä ylilyöntejä. Et siinä mielessä, niin kyllä mä nyt olisin mieluumminkin ostohousut jalassa tässä kohtaa, mutta kuitenkin aina muistuttaa, että kun tämmöistä tulee, niin kannattaa edetä asteittain. Eli pää kylmänä, kun tullaan alas, niin ostaa osakkeita. Jos tullaan lisää alas, niin ehkä ostaa vielä pikkusen lisää, mutta näen, että se ei ole ikinä hyvä tapa, että pistää kerralla kaikki myyntiin tai kaikki ostaa. Just näin. Tuo oli hyvin sanottu. Kiitos Antti tästä haastattelusta ja seurataan tilannetta. Näin me tehdään. Kiitos.